Tervetuloa takaisin Tammenkotiin. Kesä on meidän luonto- ja pihaihmisten parasta aikaa, mutta ainakin itselläni alkaa vähän tankki olla jo tyhjä tältä kasvukaudelta, niin varmaan monella muullakin. Kuitenkin nyt käynnistyy luonnossa jännittävä vaihe, joka on ainakin itselleni aivan erityisen tärkeä. Tähän aikaan vuodesta tammet alkavat tiputella terhojaan ja itselleni tuo tarkoittaa joka syksyisen perinteen uudelleen käynnistymistä. Tammia ei voi koskaan mielestäni olla liikaa ja siksi tykkäänkin levittää niitä ympäristööni, missä sitten asunkin. Mä kerron sulle seuraavaksi, miten toimia tammenterhojen kanssa, jos säkin oot yksinkertaisesti sitä mieltä, että maailmassa ei vain ole tarpeeksi näitä mahtavia metsän kuninkaita. Mietin pitkään, miten jäsentelisin tämän kertyneen kokemukseni helposti katsottavaan muotoon ja päädyin jakamaan tämän ohjeen 3 eri osioon sen mukaan, kuinka työläitä kukin vaihe on. Keksin näille eri menetelmille vielä hauskat nimetkin. Uskoisin, että sieltä 3 menetelmästä jokaiselle löytyy sopiva joka lähtöön. Kuitenkin jokainen kylvetty terho on askel kohti monimuotoisuutta ja mahdollisuus uudelle tammelle kasvaa isoksi puuksi. Jos tämä aihe kiinnostaa sua, niin kannattaa katsoa video loppuun. Mä käyn näiden 3 eri menetelmän jälkeen läpi vähän erilaisia faktoja ja omia kokemuksiani tammen kasvatukseen ja tammiin liittyen ylipäänsäkin. Lisäksi paljastan, miten tämä itselleni tärkeä perinne johti lopulta siihen, että mulla on Tammenkoti-niminen kanava, jolla mä oon nyt sulle kertomassa tästäkin kyseisestä aiheesta. Mutta nyt käydään läpi ne luvatut 3 eri menetelmää. Ensimmäisenä siis yksinkertaisin menetelmä eli terhosade. Tässä yksinkertaisesti ajatuksena on hyvällä apajalla kerätä taskut täyteen terhoja ja heitellä ne sinne tänne sopivalla paikalla. Mitään muuta tämän jälkeen ei tarvitse tehdä. Terhoja kylväytyy suuri määrä ja ne ovat tämän jälkeen oman onnensa nojassa. Tämmöinen menetelmä sopii tilanteisiin, että syystä tai toisesta sulla on suuri määrä terhoja ja niiden kasvattaminen terho terholta ei ole realismia. Tämmöisiä tilanteita voisi olla esimerkiksi, kun omasta pihatammesta varisee suuri määrä terhoja pihaan tai tien yläpuolelle kurottavasta oksasta. Niitä ropisee tien pintaan ja ne jäisivät sitten autojen liiskaamaksi. Yksittäisen terhon selviämismahdollisuudet isoksi puuksi asti ovat tietenkin tällä menetelmällä kaikista huonoimmat, mutta se ei haittaa, sillä tämä menetelmä on helppo ja sillä saa nopeastikin ison määrän terhoja käytetyksi. Ja kuitenkin jokaisella sopivalle alustalle heitetyllä tammenterholla on paremmat selviämismahdollisuudet kuin kompostiin heitetyllä tai auton alle jääneellä. No sitten seuraava menetelmä, jota kutsun parhaat pohjalta. Jälleen kerran kerää terhot, pyri kiinnittämään huomiota niiden kuntoon. Ehjät, mielellään vihreät ja isot terhot on parhaita, mutta vaaleanruskeat ja vähän pienemmätkin terhot on täysin ok. Kerättyösi terhot, laita ne vesiastiaan. Uponneet terhot ovat hyviä, pinnalle jäävät on jollain tavalla viallisia, niissä on mahdollisesti toukka sisällä tai niissä on joku muu vaurio, joka aiheuttaa ilmakuplan sinne terhon sisään ja sen takia se jää kellumaan. Nämä vialliset terhot voi aivan hyvin vaikka tuolla edellisellä terhosademenetelmällä heittää mäkeen. Ja nämä pohjaan uponneet terhot saavat olla siellä vedessä 12-24 tuntia. Tämän jälkeen istutus. Paina sormella, tikulla tai jollain vastaavalla parin sentin reikä maahan ja työnnä terhon sisään ja peitä. Älä yritä istuttaa terhoja heinikkoon tai johonkin tiheään pusikkoon, siellä ne eivät menesty. Edelliseen verrattuna tällä menetelmällä selviämistodennäköisyydet paranevat jo huomattavasti, sillä terhot on seulottu, ne on istutettu sopiville paikoille suoraan maahan ja ne on siellä maassa suojassa muun muassa jyrsijöiltä, jotka niitä voisi syödä. Kuitenkin tällä menetelmällä tarvittava vaiva per terho on vielä aika vähäinen.
Aikaisemmassa sissikylvö-videossani käytän pitkälti tätä menetelmää, koska näkisin, että tässä tarvittava vaiva ja saatava hyöty on aika hyvässä suhteessa. No, kolmas tapa kasvattaa terhot on nimeltään erityisterhot. Aikaisempaan tapaan kerää hyväkuntoiset terhot, tee upotustesti, heitä huonot pois, jätä uponneet sinne pohjalle 18-84 tunniksi. Tämän jälkeen pakkaa ne parhaat terhot muovipussiin tai muovirasiaan, joka on ilmatiivis. Laita sekaan hieman hiekkaa, rahkasammalta tai vaikka vermikuliittia, joka on hieman kostutettu. Ei saa olla märkää, mutta vähän kosteaa. Tämän jälkeen nämä terhot tässä muovipakkauksessa laitetaan jääkaappiin kylmäkäsittelyä varten. Tällä matkitaan luonnollista talvea. Tämä kylmäkäsittely parantaa huomattavasti niiden itävyyttä ja ne tavallaan saakin olla tauolla sinne kevääseen asti. Kylmäkäsittely voi kestää 3-6 kuukautta. Yleensä tässä ajassa terhot alkaa tehdä jo juurta tai jo osa jopa alkaa kasvattaa vartta. Sinne kannattaa vähän kurkkia sinne rasiaan tai pussiin talven aikana. Sitä kannattaa joka tapauksessa availla 2-3 viikon välein ja vähän vaihtaa ilmaa, ettei ne homehdu. Nämä terhot voi kevään lähestyessä istuttaa ruukkuihin, varsinkin jos näyttää siltä, että ne kovin terhakkaasti sieltä jo alkavat itää. Itse yleensä siinä maalis-huhtikuussa jo laitan ne ruukkuihin kasvamaan. Ne saavat olla ruukuissa kasvamassa ainakin nyt alkukesään asti, mielellään semmoisella hyvällä valoisella paikalla, ja kesän tullen ja hallojen jäädessä taakse nämä pienet tammentaimet voi sitten istuttaa paraatipaikalle, minne nyt sitten ikinä haluaakin. Ei ole mikään maailmanloppu, vaikka sen pienen tammentaimen istuttaminen jäisikin sitten tuonne loppukesään. Kuitenkin ehkä hyvissä ajoin ennen syksyn tuloa kannattaa se sinne maahan laittaa. Tarvittaessa se pieni tammi lisäksi suojataan jyrsijöiltä ja pihakoneilta, jotka yleensä on ne tuhoisimmat näille pikkutammille. Selviämistodennäköisyydet isoksi puuksi on tällä menetelmällä ylivoimaisesti parhaat, mutta toki tämä on kaikista työläin tapa kasvattaa tammia terhosta, kun ajatellaan vaivan näköä yhtä terhoa kohti. Itse ajattelen, että tämä menetelmä sopii silloin, kun tiedät jonkun aivan erityisen komean tammen jollain paikalla, tai tämä tammi kasvaa vaikka sulle jossain hyvin merkityksellisessä paikassa ja haluat tavallaan kuljettaa palan tätä muistoa mukanasi, niin silloin kerää sieltä terhoja, käsittele ne tällä edellä mainitulla erityisterhomenetelmällä ja laita pihalle paraatipaikalle kasvamaan, niin saat laitettua alueelle uuden upean tammiystävän tarinan. Yksi tällä tavalla istuttamani tammi alkoi tuottaa jo omia terhojaan 7-vuotiaana ja oli tuossa vaiheessa noin 4 metriä korkea. Eli siitä saa vähän perspektiiviä siitä, että kuinka nopeasti kuitenkin se tammi pääsee kasvuun, kun se on hyvin käsitelty ja laitettu hyvälle kasvupaikalle. Siinäpä nyt oikeastaan mitä tammien lisäämisestä terhojen kautta on mulla kerrottavana, mutta tammia voi tietysti lisätä myös pienistä taimista, jotka on vaikka puutarhassa päätynyt vähän väärälle kasvupaikalle. Ei muuta kuin lapiolla kuopasee sen sieltä maasta ja ottaa mahdollisimman paljon sitä paalujuurta sieltä mukaan ja sitten istuttaa sopivammalle paikalle. Yleensä nämä tammet kyllä näistä siirroista tosi hyvin selviää. Ne on aika sitkeitä puita, kun ne on vaan alkuun päässyt. Ja vaikka siinä saattaa sitten 1 tai 2 vuotta mennä, että se tammi vähän niin kuin asettuu siihen uuteen paikkaan ja korjaa ne siirrossa aiheutuneet vauriot, niin kyllä se yleensä siitä sitten elpyy. Tammet on myös tosi resistenttejä esimerkiksi peurojen ja jänisten aiheuttamille tuhoille. Ne voi siitä vähän alkuun pusikoitua, mutta yleensä sieltä sitten löytyy semmoinen yksi varsi, joka alkaa niin sanotusti kasvamaan taas puuksi. Mutta kyllä ne kuitenkin kannattaa suojata näiltä tuholaisilta, että vältytään useamman vuoden takapakilta siinä kasvussa.
Tämä tammien lisääminen ei ole mitenkään haitallista tai luonnonvastaista. Tammet on Suomessa täysin luonnollisia, vaikkakin harvinaistuneita kasveja. Jääkauden jälkeen lämpimänä kautena niitä on ilmeisesti kasvanut jopa Oulun korkeudella saakka, mutta sitten ilmasto on muuttunut ja tammet on toki myös hakattu Suomestakin laivojen rakennusmateriaaliksi ja rehevät lehdot on muutettu pelloiksi, joten tammien elintila on kaventunut niin paljon, että Suomessa niitä on käytännössä enää tuolla Turun seudulla ja Etelä-Suomessa luontaisesti. Tämä on sinänsä sääli, koska tammet on biodiversiteetille hyvin arvokkaita. Sadat hyönteislajit on suoraan riippuvaisia tammesta. Lukuisat kolopesijät viihtyy vanhojen tammien kätköissä. Monet sienet elää symbioosissa tammen kanssa, kuten nyt vaikka tryffeli. Ja sillä paikalla, jossa tammi kasvaa, niin se on semmoinen aika mahtava näky ja tietynlainen biodiversiteetin solmukohta. Ja tietenkin tammen terhot ruokkii lukuisia eläimiä. No muutaman otin vaan. Muutaman otin. Ja YouTube-video varten. Älä nyt tiuski, syö suu ainakin tyhjäksi ensin. Kyllä näitä nyt sullekin riittää. Mä aion istuttaa nämä ja kertoa ihmisille YouTubessa, miten se tehdään. Usko pois, silloin tulee jatkossa vielä lisää terhoja. Tammelle on tyypillistä tuottaa muutaman vuoden välein iso satsi terhoja, ja tämä tietää tietysti juhlia esimerkiksi oraville ja närhille. Tällaisella syklisyydellä tammi pitää kuitenkin terhojaan ruokana käyttävien eläinten kantoja maltillisina niin, että mahdollisimman moni terho sitten päätyisi puuksi asti. Mutta ei siis kannata pettyä tai huolestua, jos joku vuosi tammessa terhoja näkyy vähän tai jopa ei ollenkaan. Tammen terhot on itselle ollut jostain syystä pienestä pitäen kuin aarteita. Olen asunut suurimman osan elämästäni Etelä-Pohjanmaalla ja täällä niitä ei valitettavasti enää luontaisesti esiinny, mutta itselleni on jollain lailla muodostunut jopa myyttinen suhde näihin tammiin. Lopulta kävi niin, että omissa häissänikin koristelut ja teema oli tammien innoittama. Kuten luontaisesti närhet ja oravat, niin itsekin olen alkanut näitä tammen terhoja laajasti sissikylvää ympäriinsä. Ja se on hauska huomata, että niitä putkahtelee nyt esiin sieltä sun täältä. Tavallaan nämä ovat kuin jalanjälkiä sen merkiksi, missä olen liikkunut. Ja nyt nämä tammijäljet johtavat tammen kotiin. Joko arvaat, mistä tämän kanavan nimi on tullut? Tässä näiden 3 tammen juurella se on juurikin tämä kyseinen tammi tässä, joka on tuottanut nyt tänä vuonna kaikista eniten terhoja. Se on todennäköisesti kuolemassa. Tässä juurella on vanhoja maansiirtotöiden jälkeä. Siihen on istutettu apiloita uudeksi nurmikoksi, mutta todennäköisesti on tullut sen verran pahat juurivauriot, että tämän tammen aika on koittanut. Ja vaikka se saattaa tuntua hieman oudolta, että tämä kaikista huonokuntoisin tammi tuottaa eniten niitä terhoja, niin siinä itse asiassa on evolutiivisesti järkeä, että tammi tietää kuolevansa, tietää vetelevänsä viimeisiä ja nyt on viimeinen hetki vielä lisääntyä, joten se pistää kaikki jäljellä olevat paukut terhojen tuottamiseen. Harmillista sinänsä, koska tällä tammella olisi vielä ollut kymmeniä, ellei jopa satoja vuosia elinaikaa edessä. Tämän tammen tarina todennäköisesti päättyy, mutta sitä tarinaa voi vielä jatkaa keräämällä noita terhoja ja levittämällä niitä ympäristöön. Good night, friend. You did your best. I'll take it from here. Tässä on nyt tiivistetysti kaikki tammen terhoihin ja tammien kasvattamiseen liittyvät kokemukseni. Kuten sanottu,
Tämä aihe on itselleni aivan erityisen rakas ja omasta mielestäni tähän onkin nyt hyvä lopettaa tämä kausi tällä kanavalla. Tämä hauska perinne tammenterhojen keräämisestä ja tammeksi kasvattamisesta sopii niin lapsille kuin aikuisillekin. Ja jälleen kerran, kuten aikaisemminkin, rohkaisen lähtemään tähän ja kysy ihmeessä tuossa kommenteissa alapuolella, jos sulla herää jotain mietintöjä tai pohdintoja, tai jos sulla kenties on vaikka omia kokemuksia jo tästä samasta harrastuksesta. Mä toivotan oikein hyvää loppusyksyä ja loppuvuotta. Palataan taas seuraavalla kasvukaudella asiaan uusin ideoin, mutta siihen asti mun puolesta heippa!